Oikein hyvää huomenta sinne, missä oletkin, ja ihana, että olet. Matkallahan aina on yksi asia vaan mielessä, ja se on yleensä se, että mitä syödään, ja sitten ehkä toinen, että missä syödään. Mulla kävi kuvaajan kanssa semmonen temppu, että oltiin tuolla Chinatownissa illalla, ja oli sen verran tulista ruokaa, että me ollaan katteltu Emmerdalein uusintoja koko yö. Mutta katsokaas, hämmästykää ja ihastukaa. Pubi-ruokaa, englantilainen ei perinteikkäämmäksi enää mene, eli full English breakfast. Pakko olla vielä hämmästynyt tästä toimintatavasta, eli me tullaan tänne pubiin istumaan, ollaan 10 minuuttia, ketään ei tule mihinkään menee tiskille. Sanoin, että tilaanko täältä vai tuolta, tilaa tästä. Sitten okei, mä tilaan Maggio Buffo. No siinä sitten käydään keskustelua, mikä on Buffo, kunnes selviää, että se on tämmönen pieni numero tässä. No ei se oikein tosta näin, mutta tässä pöydän numero. Meillä se on nyt 30, se on Buffo. Sitten mä menen ilmoittaa se sinne, sitten mä teen tilauksen, sitten mä maksan ennen kuin tulee ruoka. No keskustelu siitä, että miten jätät tipit takaisin ja melkoinen show. No niin, katsotaan mitä täällä kaikkea on. Tää on tietenkin pari kappaletta paistettua munaa. Sitten tietenkin hyvin tyypillisesti englantilaiset beans, jotka on hyviä. Sitten tää on joku erikoisuus. Se näyttää, olisiko se musta vahvero sitten. Musta sieni se joku on. Pekoni tietenkin. Sitten on tätä perunaa. Hässäkkä, mikä tää mahtaa nyt? Olisiko hash brown? Hash brown on. Sitten on parit makkarat ja glaseeratut tomaatit. Kaffe latte ja tuore mehu. Ja katsotaan. Ja leipä, joo, sori mennä hupetaan. Katsotaan, mitä kaikkea tää pitää sisällä ja mitä maksaa. Englantilainen aamupalla full English breakfast 9 puntaa 95 senttiä. Cafe latte 3,90 kappale. Ja sitten Eager, noin mehu, se oli kallis. 5 puntaa 5 penseä. Eikö se ole? Sehän on melkein 6 euroa lasi. Se on kyllä aika kallista, mutta ei sille mitään voi. Ja semmoinen on muuten vielä huomioitavaa tässä laskussa, niin kattokaa, mä en tiedä näkyykö se, mutta vero, kun Suomessa aina veroista kovin valitetaan, niin täällä on juomassa 20% veroa ja sitten täällä on myöskin ruuassa 20%. Et se on aika paljon. Siellä varmaan kansa sanoo, että kiitti Brexit, kiitti Johnson vai mikä se on. Mutta sanoppa tuo, nyt me maistamme. Mä maistan ensin tätä sieniä ihan sen takia vaan, koska tää näyttää kyllä. Näyttää miltä näyttää, mutta on tosi hyvä. Entäs bacon? Bacon näyttää kans hyvältä, ei oo mitään. Ihan perus. On hyvä ja todella suolainen. Sitten otetaan vielä makkara maisteiseksi. Makkara näyttää erikoiselta. Nyt maistuu tosi hyvältä. Itse asiassa tää sieni yllätti. Tästä me nyt nähdään, että vaikka se näyttää karmeelta, niin se ei välttämättä sitä ole. Me otetaan kuvaajan kanssa tässä aamupalaa ja lähdetään katsomaan vähän maisemia. Täällä sitä hevospolliseita menee, on se vaikuttava. On se vaikuttava näkyy tommonen heppa, kun se tulla jolottaa tosta. Ja sitten on tietenkin yksi varmaan tunnetuimpi nähtävyyksiä täällä. Tää on tää kaveri, joka hevoseselässä seisoo. Ja tänään on aina pakko ihmisten mennä mahdollisimman lähelle. Ja sitten on huutaa hullu tavalla, että älä koskee hevosen. Siihen ei nimittäin koskea sais. On kyllä upean näköinen. Meikäläinen pätkäsee tosta oikein lähikuvaa teille. Siinä sitä ollaan partiossa. Hevonenkin on vähän lämpimänä. Tuos pois, kun hän haluaa hiukan jalotella. On siinäkin hommaa seistä koko päivä tossa ja ihmetellä. Beware, horses may kick or bite. Eli älä koske, kun tuut tänne, niin älä missään nimessä koske. Ja tätä rakennustahan ne nyt sitten täällä kovasti vartioivat. Hei vaan, siinä laitetaan Suomeen terkut samalla. Ja täällä toisella puolella on tietysti brittilippu ja toinen vartiomies. Okei, siinä on
Pikkasen konekiveri poliiseiksi. Tuohon ei tosiaan kannata lähelle tulla. Mutta tää nyt on tietenkin semmonen pakko nähdä Lontoossa. Otetaan vielä pikkasen laajempaa kuvaa. Täällähän liehuu EU-liput. Haluaisiko he kovasti liittyä toi porukka takaisin? Siinä on pingviinilippu. Joo, sinne on laitettu pingviinit. Onko tää Panara? En tiedä. Westminster Station, täällä on muuten järjettömän hinnat. Järjettömän hintaiset hotellit, mennään nekin tosta. Kovat musat ainakin soi, täällä on tunnelma katossa. Eli he haluaa liittyä uudestaan. Joo, tää porukka haluaa nyt liittyä uudestaan ja varsinkin toi... Mikä niminen se oli se, ketä toi kaveri siinä Lord of the Ringsissa, se haltija? Legolas. Ja kattokaas, ollaan puhuttu mikä on Englannin tunnetuin maamerkki, onko se Times tai mikä se mahtaa olla, mutta eiköhän toi Big Benskukin, se on kohtuu tunnettu. Porukkaa paljon. Miten tommosia muuten laitetaan ja päästetään huutamaan parhaimpaa paikkaa? Jos mä olisin tommonen hevospoliisi, niin noin 5-6 kaljakaveri, niin sais nostaa kytkimen ja lähtee menemään. Kyllähän niinku kovasti asiansa puolesta taistelee. Porukka on mahdottomasti. Mut tunnelma on hyvä. Joo, Brexit Tragedy. No ei siitä sen enempää. Tää oli se, mitä me tultiin katsomaan. On tää porukkaa kyllä. Englantilainen rakentamiskulttuuri on kyllä viimeisempää. Hienoa, katsotaan vielä kelloa. On se suurin piirtein oikeassa ajassakin. On se kyllä. Vaikuttaa meininki. Kuka muuten satoi, että Lontoossa sataa, tai sanoi, että Lontoossa sataa aina, tai Englannissa. Nytkään ei sada läheskään niin paljon kuin eilen. Ei tule kuin muutama tippa, mennään nopeasti yli. Ja sitten talking about maailmanpyörä. Siinä sitä olisi 135 metriä on korkein. No säkäkorkeus on 135 metriä ja tolta se nyt sitten näyttää. Siellä ihanasti Times lillu. Ja kattokaa tätä ihmiskuhina. Tullaan ja mennään veneellä. Näin risteilyt on tietenkin tosi suosittuja täällä. Tästä Timesjoki virtailee tuossa oikean käden puolella. Multa on paljon kysytty, että onko Englannissa puistoja. Oikeasti ei ole kukaan kysynyt, mutta ainakin yksi on ja se näyttää tältä. Täällä on joku äärettömän tärkeä puluttokesyitä. Äärettömän tärkeä melkkihenkilö William Tyndale, first translator of the New Testament into English from the Greek. Jaha, hän on kääntänyt englanniksi kreikkaan uutta testamenttia. No on sekin tietenkin meritti. Tää on kyllä aika kivaa. Täällä kun ei muuten niin kauhean vihreätä on, niin sit tulee tämmönen puisto ja ihmeet jengi viihtyy ja istuskelee täällä kuluttaa ja vapaa-aikaa.
Joo. Siellä se taas on. Tästä tuli pyörähdetty tämmönen pieni ympyränmuotoinen ratkaisu. Tää on kyllä ihan parasta. Niin kuin sanottu, niin autolla täällä ei tee yhtikäs mitään. Kävelten pääsee tosi hyvin ja noi toimii hyvin myös noi linja-autot kuulemma. No kohtahan me se nähdään, kun ei hyökätä ton bussin kyytiin kylläkään. Se meni ohi silloin vilkku päällä. Ja täällä myös eihän nää pysähdy lainkaan tähän. Kattokaa kuinka paljon takseja. Niitä tulee. Katsotaas. Mites käy, kun meillähän lippu ei oo. Ei kuuks tää taas on ne tuurpussi. Tuurpussi, ei me tämmöiseen mihinkään mennä. Siinä on näköjään Kanadan suurlähetystö. Katos, päästäisikö tähän bussiin jo? 7 tavallista bussia ja 6 Hammersmith, en tiedä, mennäis koittaa. Ja 6 sit noit muita on mennyt ohitte. Me joudutaan menemään tietenkin etuoven kautta. Lippuhan meillä ei oo. Saa nähdä, onnistutaanko ostamaankaan. Nää on kyllä ihan niin nää 2-kerroksiset bussit. Käveltyä tulee aika paljon. Otatko toi? Joo, saatit molemmat, hyvä. Otatko toisen? Yes. Noin, ja bussissa. Sen verran muuten kaikille tiedoksi sitten, että yhdellä kortilla voi maksaa vain yhden maksun. Huomasitko muuten katsoa, että paljonko se oli? Ei edes lukenut. 16 miljoonaa puntaa. No joo, mutta tällainen tää nyt sitten on. Tosta menee hyväkurkuiset portaat, niin kuin kiinteistövälttäjät sanoo, ja yläkerta. Töps. Sieltä onkin hyvät nähtävyydet, varmaan meikäläinen kipeä ilman muuta sinne. Ai että te ootte vienyt eturivin paikat. Joo, kyllä bussissa on mukava tunnelma. Joo, eli 100 punnan sakko tulee niin, että räpsähtää mikäli lippu et osta, mikä olisi aika erikoista, koska tosta on pakko mennä etuovesta sisälle, niin ei sinne oikein ilman lippua mennä. Ja tosiaan sä et tarvii mitään lippuja, vaan sä lykkää pankkikorttis, niin tim, sieltä se otti punta 50, eli tällä kurssilla euro 7,8. Liikkuminen on kyllä tää keskustassa, täällä on liikennevaloja kaiken maailman, niin tosi hitaasti, että melkein yhtä nopeasti pääsee kävelten, mutta vaan melkein yhtä nopeasti. Maisemat sen kun paranee, kuten myös ilmakin. Siinä on muuten Tesco. Innokas Pokemon-korttien keräilijä. Täällä on sitä varten oikein kauppa kaiken näköistä. Viimeisen päin hienoa keräilykorttia. Siitäkin esimerkiksi äärettömän harvinaiset poksukkamonit. Mint. Parin tonnin Charizard. Pokemon tietäjä keräilijä. Pokemon tietäjät tietää. Joo, sitten on tietenkin jalkapallo. Mikä sä sanoit, että kaupan nimi oli? Joku? Fanatics, joo. Eli kaikki on fanaattisia. Joo, tuollahan se lukeekin fanaattisia vaan. Tervetuloa ostoksille ja veivaamaan esimerkiksi entertainment-kortteja. Täällä olisi... Ei oo totta. Täällä on toi Together-kortti. Täällä on myynnissä Together-kortti. Shoepakka 60 puntaa. Kyllä siinä kortteilla hintaa. 100 puntaa on ton näköinen tyyppi. Tommonen 175. Tässä olisi business. Otat jokaisesta valokuvaa jostain
screenshotia. Sitten alat myymään. Siitä suoraan keräilykortti. Helvetistä kattoo Whole Foods Market. Tällähän on semmonen markettipaikka, mikä voisikin muuten olla yksi semmonen kattomisen arvoinen, mut mä olen nyt siis matkalla Oxford Streetille. Näytetään teille vähän mitä kaikkea se shoppailu muun muassa täällä Lontoossa voisi olla. Oxford Streetillä on kyllä sitten ihan joka ainut liike, mikä maailma päällänsä kantaa, mutta kattokaas näitä katuja ja tätä iloista meininkiä, road glowed ja tunnelmaa. Kyllä tää vaan kelpaa olla. Mitä mieltä sä oot? Anna arvosana tässä kohtaa, kun ollaan pari päivää Lontoossa nyt heiluttunut. Tää on ihan kiva, eli voiko silloin sanoa 4/5 nyt jo? No niin, selvä. Sitten jatketaan. Nyt on muuten jano, oisko pieni Glassbauer jossain kohtaa. Siitä se alkaa Carnaby Streetin tai Carnabyn alueen valtavat ostosmahdollisuudet myös. Tää on kans semmonen, mihin ilman muuta pitää tulla tutustumaan tosta. Nähdään vähän minkälaista meininkiä. Riittää meinaa ostosmahdollisuuksia sit ihan hulluuteen asti, niin kuin on tullut monesti todettu. Täällä on kyllä jotenkin tää mielikuvitus valloissa. Mun mielestä on tosi hienoa. Tämmönen puuttuu tämmönen kulttuuri kokonaan Suomesta. Nää on ihan oikeesti houkuttelevia. Ja nyt puhun näistä näyteikkunoista. Tekis mieli oikeastaan mennä joka liikkeeseen, vaikkei esimerkiksi Sculptedista varmaan tuu mitään ikinä tarvittuukaan. Mut Carnaby ehdottomasti tuutte käymään täällä. Täällä on tunnelmaa. The London Palladium löytyy täältä. Ja Pride-lippu tuolta. Spaghetti House tuolta. Kyllä täällä on kyllä nähtävää. Lonto on kyllä, täytyy sanoa, että vaikka tässä kaiken maailman sulatusuuneen, tai semmonen tää tietysti onkin, mutta kaiken maailman niin kuin huonojakin sanoja tulee. Mä en oo kyllä vielä mihinkään huonoon kohdannut, paitsi ehkä hinnat. Tää ihmismääräkään, niin mä olen ilmeisesti nyt sen verran sopivassa vuodenajassa täällä, että ei ole nyt mitenkään niin kuin liiaksi tota porukkaa. Kaikki on siistiä ja kaikki on ollut tähän mennessä hyvää, jopa kahvi. No niin, Oxford Street ja ei oo todellista. Ikea, mitä Ikea tekee Ikea City Oxford Street. Tää on nyt sitten oikein shoppailijan paratiisi katu molempiin suuntiin. Täällä nimittäin löytyy ja paikka, mitä Oxford on aina ollut kans sellainen, että mä haluaisin mennä käymään siellä ja joskus. Ei mua oikein muut kiinnosta Oxfordilta, kun ne on tää sitten homeless peoplekin, mutta ei mua Oxfordissa muu kiinnostaisi kuin se nähdä se yliopisto. Porukkaa näyttäisi olevan melko paljon. Vanssin liike edustettuna, Argyll Street. Ja tätä löytyy sitten näissä pikkusissa katkokaduissakin. On kyllä, jos tykkäätte shoppailusta, niin siinä esimerkiksi herra Sweet Touch. Hän palvelee teitä ja ton kaverin piippaalakki. Myöskin mango löytyy täältä ja perskat ja ihan kaikki pelit ja pensselit. Eli kyseessä siis Oxford Street ja Lontoo. Kävellään tätä vähän. Ja sitten, tässä ollaan hetki aikaa lyllerretty, niin mä oon kuullut järkyttäviä juttuja, että Lontoon McDonald'sin hinnat, ne on karannut suorastaan käsistäni. Käydäänpäs nyt vähän katsomassa, että
Mitä täällä burgerit maksaa? Onks yhtään pömpeliä vapaana? On, alert, okei. Katsotaan tää. Start order. Order as quest. English, eat in. Joo, sitten burgers tossa, niin katsotaan nyt nämä hinnat. Tää on muuten jäätävät, ne näyttää noin kalorit tässä. Mut tossa on McSpicy 689. Big Mac 509, eli se on hiukan reilu 6 euroa. Ei se kyllä sen kalliimpi ole. Niin, eikö se sen verran joo? Katsotaan vielä, onko tää jossain menus. Siitä, ja sitten otetaan 699. 769. Joo. Ei, kyllä se oli taas uutisankka. Uutisankka ei missään ole niin saatanan kallista kuin Suomessa. Ei edes tää Lontoossa, vaikka tää ei totisesti ole mikään pihinpojan paikka missään tapauksessa, mutta uutisankka, etusivu uusiksi. Lontoossa ei oo kalliimmat Big Mac-ateriat McDonaldsissa. Kattokas, tuolla on tommonen jengi ikkunassa pientä vaatetta. Sitten on tällaisia Lush. Mä muistan, mutta tää Lush, tää on semmonen saippua kauppa. Joo, Hello Kitty, täällä on kaiken näköistä tuotetta ja tahnaa, jos on kiinnostunut. Haju on semmonen jo, että meikäläinen lähtee heti pois. Haluatko sä jäädä kauan? Joo, järkyttävä. Tai tietenkin fressiä se on, mutta mulla alkaa pää särkeä noista. Mut tulipa nyt saippua kauppias. Tiedäks mikä se on toisinpäin? Mitä paikkaa sä olet oikeassa? Ja heti kun Oxford Street päättyy, niin tullaankin tämmöisellä lekoisa. Ai äijä heittää kepi. Ei jumala. Tullaankin tämmöisen ihanalla ja oikein söötillä puistoalue. Kattokaas vähän miten brittiläiset, tai no brittiläiset britteihin tulleet sillaa. Täällä niitä lojuu kesken arkipäivä. Siinä joku vetää pilveä ja ei oo huolta huomisesta. Aivan sama mikä on, kuhan on. Porukkaa on paljon. Tämmöisestä jokaisesta pienestä nurmikkokaistaleesta taistellaan henkisesti ja verisesti. Kuka pääsee istumaan esimerkiksi ton sateenkaaren alle? Aika hyvä tunnelma anyways. Kaunis paikka. Pingistäkin pelaavat. Kattokaa uusi Honda E. Siinä on tyyli. No joo, löytyi. House of Charity on tämä. Me mennään tekemään... Joo, tää on kreikkalainen katu. Mennään tekemään pieni lahjoitus tänne. Saa tuoda kaiken näköinen rompetta ja kampetta. Meillä ei nyt mitään sellaista, mutta joku tommonen käydään nopeasti tekemässä tosta. Ai että kun tuli hyvä mieli. Hei, meidän on pakko saada nyt jotain juomaa. Mulla on ainakin mahdottoman kuuma. Tossa olisi, they took me to the whiskey shop. And here in the party shop. Tää kadunpätkä näyttää sellaiselta, että tää voisi jotain ollakin. Tietenkin jos olisi sivistynyt britti, niin menis nyt tosiaan juomaan se iltapäivä tee. Mut mistä sellaisen löydät? Kyllä se vanha sanonta etsivää löytää sen. Täällä ollaan nyt hyvin tyypillisellä englantilaisella iltapäiväteellä. Tietenkin pikkasen tunnelmaa droppaa tää, että laitettiin tää tee tämmösen. Avappas toi vähän, kun sulla on 2 tervettä kättä. Noin. On muuten kuuma. Eiks oo? Älä kaada nakeiles. Olipas se tiukka setti. No siinä on, kato siellä se killuukin säkki. Se on kiinni tosta reunasta. Aika jännä keksintö. Ja sitten tietenkin suklaalla täytetyt kanelonit. Ne on tossa. Avappas toi, kun sulla on... Nämä on hyvin perinbrittiläisiä. Tää on niinku... Sä et oo britti, ollet sä oot täytetty suklaalla täytetty kanelonei.
Maistan, on muuten hyvän näköinen. Ja sitten vielä, avappas toikin, kun sulla on 2 tervet korvaa siinä. Joo, ne on ton näköiset. Nää on nyt sit pistaasio täytteellä. Mä kysyin, että joku mikä siirtää nälkää. Joo, kun tuutte Englantiin, niin ehdottomasti älkää missatko iltapäivä teetä. Nyt nautitaan tää. Oho, olipa se hauska Yberi kyyrti tuolta Oxford Streetiltä. Nyt ollaan South Parkissa, eli oikeasti South Parkissa ja Borough Marketilla. Tossa oli hauskaa, kun jostain kumman syystä niin toi Yberi-sovellus ilmoittaa, että joo, nyt tulee kuski, kenellä on huono kuulo. Mä en ymmärrä mikä siinä on. Se täytyy ilmoittaa, mutta ilmoitti kuitenkin. Ja mä sitten puhuin kovaa ääneen ja tuossa koko matka ja tuossa lopussa se kysyi, että kuin sä muuten huudat niin helvetisti. Ja mä sanoin, että sulla luki tuossa ilmoituksessa, että sulla on huono kuulo. Ja se sitten kun ei hän osaa kirjoittaa, niin hän valitsi jonkun sieltä vaan. Mut joo, mennään katsoa. Tää on tärkeä kohde. Kaikki mitä muuten näette täällä ympärillä, niin on rakennettu 1850-luvulla. Tää on Lontoon ihan suurimpia markkinapaikkoja. Täällä on vaikka ja mitä ruokaa. Tää on mulle semmonen oikein kohokohta tällä koko reissua tuoda tänne katsomaan. Täällä on käyty kauppaa ainakin 1100-luvulta, eli perinteet on ainakin niin sanotusti kohdillaan. Ja siitähän me lähdetäänkin heti hedelmäosastoon. Kato, litsi, ihana hedelmä. Kurkataan vähän mitä tää on syönyt. Täällä olisi tarkoitus vähän syödä. Oxford Streetillä oli kaikennäköistä toista muodin maailmaa ja täällä on sitten toista. Katsotaan myöskin saman tien hintoja. Siinä on ollut muuten kova työ kirjoittaa noi kaikki. Jumala siunakko on noin pientä printtiä nakuttanut menemään. Sitten on tietenkin tuoreet kinkut. Parma ham mozzarella stand. On hyvän näköistä. Siellä on poika jo valmiina menossa siivuiksi asiakkaalle. Tää on tällainen katettu tila. Tuoksut on ihanat. Porukkaa kohtalaisesti erilaisia juustoja, tapaksia, snackseja. Kattokaa noita juusto cheddar-kiekkoja. Nämä on muuten kovin syömään cheddaria nämä britit. Best Cheddar British Cheese Awards 2025. Eli se on voittanut tämän vuoden jotkut kilpailut. Täällä on toisenlaista juustoa, tuoretta leipää. Mitäs hän syö? Okei. Fish and chips. Tuoretta leipää on tossa. Sitten tullaan tietenkin hunajaosastot ja viiniosastot. Pähkinät. Ai että, ja kaikki on niin kauhean kauniisti laitettu. Siinä on lihaosasto. 12,5 puntaa on kilo. Ja siinä on Lanchesterin jänis. Joo. Ei ehkä mulle. Sitten tullaan hajuspäätelle kalaosastolle. Siinä meneekin kaverilla tuommoista aika hyvän näköiset ja rouvalla kanssa hyvän näköiset osterit. Ja täällä on ihan järjettömän kokoinen paella tuloillansa. Ja muutamat ravut siitä. Ai että. Ai saakeli, että on hyvän näköistä tuoksusta. Kertaa kaikkea. Ja jonokin on sitten tietysti sen mukainen. Me voitais täällä ihan hyvin jotain syödä, eiks voitaiskin? Tässä on nyt sen verran monta tuntia vaellettu, että meikäläisen ainakin pohkeet on eläkkeellä ja energiatasot myös. Mitäs täällä? Täällä on jonkunnäköinen mehupiste. Nääkin olisi. Kattokaa nyt, jos etitte kaikennäköistä bisnesvinkkiä. Näitä tietysti mehutehtaita tuli ja meni yhdessä vaiheessa kovasti, mutta sitten kun se näyttää jotenkin tällaiselta pressiltä, näetkö sielläkin mansikoita painetaan tuolla takaosastossa, niin on kyllä hyvän näköistä ja joku huutaa hullulta vaan mitä tarjotaan. Sitten tosiaan kalat. Käydään katsomassa.
ton näköistä. Mä menen tosta läpi. Vähän täällä joutuu kuikkelehtimaan. Täällä on esimerkiksi fresh crabs. Sitten on kalasyöttejä. Ravut, hammers, fish and chips. Tää on ehkä jäätävää, mutta onpa tuoreita ainakin. Ai. Mä en voi edes odottaa, että mennään käymään siellä Diddley Squadin farmilla ja katsoo freshia. Hyvät näkyy. Siinä on wagyu. 89,95 kiloa, eli se on reipas 100 eemeli. Mennään tonne. Se on Green Market edessä. Siinä on vähän mallia, millaisia voileipiä ja annoksia heiltä saa. Se menee junaa muuta yläpuolella, jos ihmettelette, mikä toi järjetön rohina ja kolina on. On tää aikamoista ja tännekin päästetty autot sitten. Mitäs tuolla? Wild Mushroom Risotto. Okei, eli heillä on risottopaikka siinä. Villi sieni. Kova huuto, se tarkoittaa, että kauppaa käy. Tää kovempi ääni. Sitten on triple cooked chips. Ja se on 3 kertaa pistetty. Teidän pitääkin tietää muuten chipsin ja crispsin ero. Täällä on bakery, eli kauheasti leivonnaisia, kurkataan ne. Ja on kyllä munkin päällekin lyöty tommonen kasa suklaat vielä. Ai että. Nyt on niin sanotusti freshia ja tuoretta ja siellä on pakkauspiste. Porukka on, niin kuin näkyy, toi on kyllä jäätävä, että toi juna tiputtaa tuo kaikennäköistä puraa niskaa. Siinäkin on heidän baakelit niin täynnä tavaraa tai hänen perunat. Tossa muuten oli hyvän näköistä meininki. Green Market this way. Mietitään jotain, täällä on kaiken näköistä. Mikä vois mennä? Super soft ice. Joo. Mä en muista milloin mä oon pehmistä syönyt viimeksi. En oo minäkään, aika kiva. Super soft. Niin, toi superpehmistä. Joo. Me ollaan vaan väärää puolella, eli jos halutaan ottaa semmoset. Otetaaks? Käyppäs tilaamassa meillä, niin mä pidän kameraa. Otetaan se semmosena alkupalana. Hello! Ja siinähän on 7 € pehmis, mutta onko se semma... Oi saakeli on. Kuuliks sä, kun mua oikein napsaatti suu? Täs maistuu semmonen vanhan ajan pehmismeininki. Mä en tiedä mikä niillekin on mahtanut tapahtua, kun nekään ei ole enää niin hyvin, mutta tää on just sitä, mitä se pitäisi olla. Oi juma! Tässä samalla kun nautti jäätölle, niin welcome to Southwark Cathedral. Kurkataanpas reissu ensimmäinen katedraali. Hienohan se on kuin mikä. Ja paikka upea. Niin. Eikö saa? Niin juu, ei. Se on totta. No ehkä me katsotaan tää. En mä vitti hotkasta tätä jäätöllä. Istutaas tää. Tässähän meidän kiva. Joo. Ja tämmönen sitten. Yksi pieni wrappi, eiks vaan? Onpa hauskan näköinen. Pitäisikö ottaa Greek wrap chilillä? Yleensä mä tuon sitä klassik, jossa on heidän klassikko. Joo. Vai ottaisiko pulled pork? Hello. Hiya. What's this? It's the brioche. We take one of that. One of those. Yes. Kattokaa, tossa on muuten coleslaw, vähän tommoista erikoinen twist. Hän alkaa heti pyörittämään pientä. Barbecue sauce? Absolutely. Yeah, absolutely. And spicy one too if you have any. Yeah. Spicy one? Yes. You put some sriracha on it. Yeah. Nice. Oi pojat. Tän näköinen. Otetaan hattu pois päästä.
coldflavit, sit siellä on systeemit. Mun mielestä tämmönen tapa syödä, että ensin pehmis, sitten pääruoka, niin toimii. Otetaanpa maistiainen. Niin monta tuntia täällä on nyt jo kipitelty, että kyllä tässä nälkä oikeastaan koko ajan on. Onpa hyvä. Mä en tiedä. Toi pulled porkki on vähän mennyt pois muodista, eikö se oo? En tiedä kyllä. Jollain tavalla. Mutta toi coldflave on, tekee siihen kyllä helvetin hyvän twistin. Syödään nää ja eiköhän meillä olla päivä olleet tässä. Mua jännittää niin pirusti. Huomenna pitäisi mennä vuokraamaan auto ja lähteä todenteolla kiertämään tätä Englantia. Ja mehän tiedetään, että täällä ajetaan jumaliste väärällä puolella tietä. Kiitos kun katsoit tämän Lontoon jakson. Ota kanavatilauksen totta kai, tai todennäköisesti oot sen jo tehnyt. Ja palataan seuraavassa jaksossa nyt kohti Stonehengeä.